No niin, täällä ollaan taas. What the fuck is happening? Ihan sama. Lähdetään näyttää VLFn tyypeille, mistä se kana pissii. Osa 5. Let's go. Toivottavasti olen oikeasti live-tilassa. Vieläkin vähän kuutamalla tuosta aikataulu. Twitchin aikataulu hässäkästä. Ainakin Stream Elements ilmoittaa. Come on. Oh shit, oh shit. Suhteellisen jyrkkä alku. Lähden vaan siihen, kun siinä on ahas käytävä sulle. Dinaa pieppäs sinä se puoli. Tuleeko sitten yhdessä? They're gone. Make a grid. Sweep the area. Hunt them down. Hyvä huos, se kaveris vaan veksi. Anteeksi. Oho, näköhän istuu ihan pimeässä täällä. No, säädetään se kohta. En todellakaan naura tälle raakuudelle, vaan sille, että... Jengi tulee tohon niinku... Voisin kuvitella, että toi näyttää jo vähän siltä toi käytävä, että kannattaakohan yrittää. Eiköhän me tääkin vielä oteta meleen hommilla tästä. Hyvää dinappia sinänsä siellä säpissä, niin... Mitä sen tosta? Sillä lailla. See any more? No. Jesus. You were solid back there. Never seen you fight like that. How many guys did they send looking for you? Too many. Huhhuh, suhteellisen rumaa jälkeen taas. Mutta taaskin ollaan ihan linjassa. Pelimaailman menon mukaisessa linjassa. It's not pretty. Suhteellisen vähän tiputteli kyllä näin. Ihanpa yhtään mitään mulle. Eikös täällä vielä hyllyssä jotain? Ei varmaan. Ei, ei. Ok, jatketaan tutkimista. Kine, miten tää meni? Tossa kaupassa on ehkä joku. Ellei ne kaikki nyt jos ton epäilen kyllä. Täällä on ainakin infektedejä kyllä. Sinä huolet siinä. Sinut minä tiedänkin, miten mä sut otan siitä.
Mitä se on tuo tikkeri mieltä näistä asioista? Kuuletko tämän? Se ei mitään kuulu. Joo, katsotaan kumpi otetaan sitten seuraavaksi. No jyrkkiä nuo tikkerit kyllä tässä, kun riittää, että oot tolleen muutaman metrin päässä täysin paikallaan. Silti ne mukaan jotain kuulee. Vähän tekis mieli nipottaa, että ovatko jopa liian herkillä. Eipähän siinä, kyllähän myönnä niistellään. Fran, se tapahtuu aikaisin sunnuntai-aamuna. Pidä väkesi poissa kaduilta, mutta varo mitä sanot, jos isaak saa tietää minun puhuneen. Olen kusessa. Koko homman pitäisi tapahtua nopeasti. Naapurustossamme ei ole enää monta fedraa jäljellä. Tiedämme naapurustoja puhdistaessamme kaikki tukikohtaan. Vähän ei pitäisi pelästyä, se on väliaikaista, auttaa meitä pitämään lukua hyviksistä ja pahiksista. En malta odottaa, saavari nukkottaa samassa sängyssä kanssasi. Ei enää viestien hiiviskelemistä sinne typerään yksiöön. Rebecca. These WLF guys went up against the military over a decade ago. Why are they still so amped? There can't be that many trespassers that come through here. I don't know. The city still looks like it's filled with supplies. I can't see why people would need a fight over it. Se on hyvä kysymys, kyllä. Miksi ne on niin amped? Tuoltahan me tultiin ja tännehän me mennään. Nopea tsekki, ei voi tehdä mitään. Check, check. Mikä siinä oli? Maybe we could head down there. Yeah. Siinä hyvä. Erittäin todennäköinen paikka, kyllä. Lähdetään sinne. Aurinkomyllyn viitossa mäkä ikkunan takana justiin, mutta tuntuu vähän. En pidä automaattivaloitusta, niin valoitusta kamerassa päällä, koska se on ihan pyllystä. Look around. Hetkinen. Mitä sä nyt halusit? Mun lähtee jotain ihan toista kautta. Hitto, kun en muista mit. Taaskaan. Aivan, muistan ton auton ja muistan, että
Mennäänkin aivan eri tavalla kuin viimeksi. Perkele! Oho! Teitä on niin monta! Kyllä, tiesin, että siellä on jengiä. En olettanut, että ne tulee jonossa portata alas. Tää olisi nimittäin kiva vedellä vähän stelttihommin. Kaksi. Tuu helvettistä. Sitten samaan suuntaan. Doing your fucking job, dude. Go check the fucking traps. I'll go at the end of rotation. But you want to handle explosives in the dark? Got eyes on him! Right over here! Mennäpä sitten näin. Hyvin valittu nurkkaraatikoinen. Erittäin hyvin. Oho, oliks tuolla joku? On siellä ainakin nyt. Selässäkin on varmaan joku. Fuck you. Lääkehti. Dina, pikkusen kylkimyyryä sille joku. Kohta on joku selässä. Fuck you, man! Kyllä, mietin hiilaamista siinä kohtaa, mutta... Ei hitto, mulla ei oo noit. No, ja taas vielä... Liikkuperuutus tohon. Toivoo, että takana oli, et ei. No, hyvää kamaa tällä talossa, mutta suhteessa, että onko sitä tarpeeksi. Siihen nähden, että mä näen kaikki täältä niistä sinne. Oh shit! Fuck me in the assholes! Perkele! Tere. Pikkusen vispa. Otan nuo tuosta pöydältä nyt, Jouko. Ota, thanks. Dina, sinäkö meidät paljastit? Mahtavaa.
Mistä kaikkea tätä päästi tänne lääkärille? Power lootingia nyt. Come on. Yes. Varuilta toho yksi. Mistä sä tulit? Siitä vai? Mistä? What? Pihalta vai? Satana! Tätä on kyllä huono. Tai no ei tää nyt huono, kyllähän me päästään tänne yläkertaan, mutta... Pitäis nyt päättää. Vähän oli se plääni äsken, että olisin vaan luuttinut se yläkerran. Ja lähtenyt veksi. Täällä ei ehkä mitään kassakaappeja tai... Muita vastaavia ole. Hei, missä on porrasjätkä nyt? Helvetti täällä näkee. Justi. Moka. Yläkerrassa on yksi tyyppi ainakin tuossa. Tuo liikkuu tuonne. Me liikutaan tänne. Ismiili kyllä tuokin kahta. Jos sä meet samassa syklissä, niin sun pitäisi olla sitä ikkunaa vasten. Ootko sä sitä ikkunaa vasten? Vielä, mutta kohta oot. Näkeekö joku, jos mä niistän sut siihen? Joo. Näin mä vähän arvelinkin, että sä tuut tänne ja... Think I fucking saw something, niinpä niin. Portaat vielä toistaiseksi clear. Pikkusen pelottaa nostaa päätä nyt tuossa ikkunan edessä ihan sattuneesta syystä. Tuli joku muuten jonnekin. Kyllä me taidetaan nyt häipätä vaan hyvän sään aikana. Sinne jäi vähän sitä sun toista, mutta
Hei, Tina. Paha mennä sanomaan, onko se nyt sitten? Löytyykö mulla samat kamat jo valmiiksi repusta? Hey, that round building. It looks like the TV station from your map. Yeah. Come on. I don't know how I would have done all this without you. Look at you. Shut up. Oh shit! What the fuck was that? It ran into a trap. A what? Explosive traps. Watch where you're walking. Come on. Älä tuhlaa panoksia siihen. Come on. Siinä pientä flashbackia Last of Us 1:een. Tripwires. Täällä ei muistaakseni ollut mitään. Sitten pikku paniikki päälle. Think about that right now. We should put some of those tripwires up around Jackson. Might be a good way to deal with the hordes. Yeah, that'd be smart. Hail to the hordes. Osaavisaa, kenen biisi? I want it in writing. Hey, look. What do you think it is? Someone who wants us to feel her love. You think she's related to the wolves? I don't know. It's kind of fucking weird. Kulttihommia. Viv, toivottavasti sä oot tämän näin, mitä tapahtui. VLF murtautui asuntoosi ja vei kaikki Jimin viemät tavarat, korut, henkilöpaperit, säännöstelykortit. Hän ei vastannut heidän kysymyksiinsä, sanoi vain, ettei tiennyt, mistä ne olivat peräisin. Yritin puhua heille, selittää, kuinka vaikeaa täällä on ollut, kuinka Fedra unohti meidät ja me kaikki olemme tehneet asioita, joista emme ole ylpeitä. Vaikuttivat rauhoittuvan, kunnes he löysivät Seraphite. Rukouksen hänen taskustaan. Yritimme pysäyttää heidät. Olen pahoillani Raoul and Heather. Nice. Shit. These were all shot. Oh. Hey, look. It's Tommy's. Ugh.
infected did a number on this one. You okay? Yeah, sorry. It's just that smell. All right. I must have taken off on foot. You good to keep going? Yeah, I'm fine. Please. Oot sinä kyllä jotain pahoja hajuja haistellut ennenkin. Kyllä pitäisi alavirtaa aina tommoseen paikkaan jäädä jotain herkkuja, mutta ei näköjään. How'd this city get so wrecked? Boston wasn't like this, was it? Boston didn't have a full-blown civil war. Fireflies never put up this kind of resistance. I don't see any wolves. No. It's not counter chickens, though. Oh. More bodies. More shot bodies. Tommy definitely came this way. I bet he went through there. Solid barricade. Okay, well, not going this way. Mas feeder or Tommy. Hyvänäköistä duunia, hyvänäköistä duunia. Stop. Tripwire. Mutta Claymorella koko. Probably for infected. Still, one wrong step. Yeah, let's be careful. Siinähän sitä ei ole. Mitäs sitten? Rebecca, olen nyt tajunnut, että en noussut siihen bussiin. Rakastan sinua, mutta en ymmärrä, miten voit seistä näiden vitun fasistien rinnalla. He tappoivat yhden naapureistani, raasivat häntä polvillaan ja ampuivat hänet kotiinsa edessä. Hänen nimensä oli Jimmy. Olin tuntenut hänet siitä asti, kun hän oli 13-vuotias. Ja huomasin hänen varastavan lehteä kaupastani. Olin ensimmäinen henkilö, jolle hän tuli kaapista. Hän lausui omituisen rukouksen ennen kuolemaansa. Pyöritän sitä nyt päässäni. Olkoon virta sees, opastakoon hän minut kotiin. Suuntaan mökille miettimään, mitä teen seuraavaksi. Toivottavasti tulet järkiisi ja tapaat minut siellä, Fran. Nyt kiinnostaa kyllä tuo rukoushomma kattoo ihan englanniksi. May the current be calm. May she guide me home. Kulttikamaa. Siinä on tollain duunitaso. Säkö et anna mulle mitään herkkuja läheltä. Mennään sitten katto, saadaanko pikkuhiljaa pyssyt maksimiin. Saahamme. Ai miten meillä jäi viimeksi? Mitäs meillä viimeksi tapahtui? Mullahan oli jo... Ei kun niin, se oli se huoltsikka. Sillä tuli vähän hässäkkä. No niin. Kaikki vaan. Kohta kilisee trofit. Oho. Sen rupeaa jo näkymään vähän. Sitten vielä tosta ja voila.
Etkö oikeesti antanut mulle trofia siitä, että kaikki. Kaikki on to the max. No ei sitten. Right, sitten käydään. Ei ainakaan tuolla. They've really got this area covered. Probably don't cut through here much with all this. There's that silver lining. Pikkusen kuumottaa kävel. Jees, kassakaappi hommi. M, muista virkkiri pankkiin ennen maanantai aamua muodostin yhdistelmän Stashin puhelinnumeron 6 viimeisestä numerosta. Stashin. Ajattelin sen olevan sinulle helposti muistettava. Hehe. 2065551. Stashin puhe 6 viimeisestä numerosta. 550. 550 ja missä se on loppu. 550133. Päiväkahvi seura. En muista. Mä nostin sulle ihan loppuun asti. Are you okay? Stand yeah. Back. Yeah. Totahan unohinko jo. Nice, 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 nice. Bizarre bra. Bizarre bra. This stuff. Huh. Jonkun muuttokuorma siinä, hyvä rätti, jes. Tää onkin sitten full of systems. There's a TV station. Varoppas Dinaa nyt jysähtää. Smart. That works. Yeah. I've seen Joel do this. You think someone heard that? It was pretty loud. Very likely. We're not being subtle right now. Maybe Leah will come to us. Se sana ei kuulu sanavarastoon, niin kyllä. Or they might be waiting to ambush us. Let's get in there. Huh.
is. Stay low. Stay low. Nyt kuule mennä. I don't buy it. You see a way in? Not yet. Maybe we could climb up? Tähän tässä olin juuri aloittelemassa. En kattele tuota ympäristöä muistaakseni sen aika tarkkaan. Eka kerralla kattelin. There was nothing. Fuck. It's brutal. Tommy do this? Let's get inside. Siinä olisi ihan... Onko se katkenut? Aivan hyvä nuoli olisi siinä. Siinähän meillä on. Yes. Fuck. Be careful. Kokeilla sitä ovea, sehän oli lukos. Hetkinen, vai oliko? Fuck. Siinä on ollut siimouskomeri, nyt tässä jää kyllä jotain kahtumatta. Nyt on nästiä kamaa. Wow. Is that graffiti again? Who are these guys? Someone else the WLF fucked with. Well, they seem fucking deranged. Pikkusen semmonen musaa soi tällä hetkellä, että... Happy happy joy joy kamaa varmaan tulossa. That
That's her. Leah. You sure? Yes. Guess the universe really wanted her dead, huh? There's nothing on her. This is two. Do you copy? Six, acknowledge. Over. Dina. Hmm. It's all of them. Highway. That's near Jackson. Look at their fucking smiles. That's her. Mother. That's the one who killed him. Three down, right? Three down. Six, this is two. Do you copy? Support unit India en route to the TV station. Repeat. Support Shit. Unit India en route. Yeah, we Over. Should get going. Well, she's dead. How do you feel? I'm pissed we couldn't talk to her. Yeah. She didn't even kill him. It would have been too fucked up to talk. She traveled hundreds of miles to torture him. I don't care whether she held the club or not. You wanna find somewhere to hole up? Look over Leah's stuff. Suhteellisen nopeasti. Remember this. Tulee enää muutama tyyppi. Älä näe tänne. Es sieltähän sä jo tulet. Paljon siluut autot tässä. Tässä muodossa. Check. Nyt ruvetaan arvailemaan, miltä puolelta tulee seuraava. No lähemmät portaat, mikä räjähti. Haluaisin olettaa, että tosta tulee seuraava. On kyllä hazardia tää tähtääminen. You have anything? Nothing to report. Oho, saa to see. Ja kaksi. Kira! Came from that direction! Right in here! Mene. Oho. Nyt rupee hyvin heitetty. Oh fuck. Fuck! Elää osuu sillä.
still standing? I don't think so. Se lähti hyvin liikenteeseen tuolla upeasti heitetyllä molotovia. Come on. No. Säästyy vähän panoksia. Joo, lähdetään kedauttiin täältä. Ei jää siihen lainkaan. Oho, no ne. Pistäpä sprintaten nyt. Juu, jalkaa toisen eteen nyt, come on. Tina, we gotta run! Trespassers, over there! I don't know, just shoot him! Gotta lose him! Terve! Moro, juoksu nyt! Ai että, piritteiseen kellariin parasta. Masks. Okay. Ei edelleenkään tarvita tota maskia. Mutta ihan vaan helpompi on silleen, että laitetaan. Tarvii selitellä. We gotta keep moving. En uskois kuitenkaan. There's a way through. I thought they had us. I know. Itse asiassa tässä on nyt hyvä kohta meille pitää sellainen tunteroisen breikki tästä pisteestä jatkama sitten. Silleen me tehdään. Tästä todennäköisesti erittäin pirteästä ja meidät tervetulleeksi toivottavasta kellarista jatketaan tunnin päästä. Kiitos. Palataan sitten. Moi.